Terveet, moikka. Indigo Ilves Tarotista. Lähdetään katsoa viestiä elokuun alkuun. Te ehkä haluatte katsoa videon loppuun, koska muistuttakaa mua sitten kanssa, että lopussa mulla on yksi juttu, mitä mä teitä uhkailin heinäkuun lopulla. Katsotaan Moonology Manifestations pakasta. Viesti elokuun alkuun. Universumi ei tottele ihmisten keksimään aikaa. Niin kuin aina, tämä voi olla elokuun alkuun loppupuolelle. Joillekin tällä voi olla juttuja, mitkä on jo käynnissä. Ota se, mikä resonoi, ja tämän loput sä tiedät, mitkä viestit on sulle. Elokuun alku. Jaja, 2024. Mitä viestiä örvelöille? Siihen tuli puoli pakkaa, me ei oteta puolta pakkaa. Varmaan löytyy aina paljon juttua ja viestiä örvelöille, mutta taito on rajallinen. Mitä viestiä? Siinä uusi kuu jousimiehessä. Keskityt positiiviseen, eli nyt ei ole oikeasti uusi kuu jouskarissa, se on sitten joulukuussa, mutta tässä nyt energioita, mitä meille halutaan välittää tähän elokuun alkuun. Keskity positiiviseen. Tie on selvä. Kaikki, mitä sun tarvitsee nyt tehdä, on varmistaa, että sä nautit kyydistä. Tän pitäisi olla helppoa niin kauan, kun sä lakkaat murehtimasta ja alat uskomaan sun omaan hyvään onneesi. On totta, että elämä kulkee sykleissä, ja tämä kortti näyttää, että sä olet liikkumassa hyvän onnen vaiheeseen. Kuten Abraham Hicks sanoo, ajattele sitä, mitä sinä haluat, älä sitä, mitä sinä et halua. Fokusoi positiiviseen nyt. Katkes. Sun manifestoinnit on ehdottomasti oikealla jäljillä, ja mitä enemmän sä pystyt masteroimaan hyvältä tuntumisen taidon, sitä pidempään se tulee pysymään sellaisena. Eli asiat tuntuu hyvältä. Manifestointifokus. Tämä kortti on erityisen hyvä merkki, mitä tulee opiskeluun, matkustuksiin ja seikkailuihin ja kosmisiin tehtäviin, kun yritetään ymmärtää elämää. Hyvin tämmöistä ylipapin energiaa. Manifestointimindset eli mielentila. Katso taaksesi ja näe, miten pitkälle olet tullut, ja laske sun siunauksesi. Manifestointi, affirmaatio. I'm one lucky so and so. I'm one lucky so and so. Mä en ymmärrä, mitä tää nyt tarkoittaa. Olen onnekas, se ja se. No, mä olen onnekas. Se on hyvä affirmaatio nytten. Ja uusi kuu jousimiehessä tapahtuu siis silloin, kun aurinko ja kuu on samassa asteessa jousimiehessä. Se tietää, että me voimme luoda itse oman hyvän onnemme. Ehkäpä uuden kuun jousimiehen aikaan kannattaa pistää tämä ajankohta ylös. Kalenteri, sulla saattaa itselläkin olla synttäritä tuohon aikaan tai jollakulla, ketä vaikuttaa sun elämässä, mutta toi ajankohta, eli jousimiehen aika, uuden kuun jousimiehen aika, se saattaa olla jollain tavalla erityisen merkittävä. Jes, lähdetään sitten mulkoille ja katsotaan Egyptian tarot-pakasta, mitä näkyy elokuun alkuun. Elokuun alku, mä koko ajan, mä en sano lokakuun. Toukokuu, menisin sanoa yhteen väliin. Elokuun alku.
mitä viestejä örvelöille? Nyt on toi neljäportti aika käsillä. Se multihuipennus tapahtuu siis 8.8. Mä teen oman leijonaportti tulkinnankin. Ehkä seuraavaksi tulisikohan se. Ehkä tulee. Se tulee ehkä maanantaina. Mikä päivä nyt on? Mä julkaisen tän torstaina. Maljojen nelonen. Hyppäs täältä. Se oli pakassa käänteisenä, mutta se kääntyi mulla tossa nyt oikein päin. Eli jotain uhkaa jäädä huomiotta. Tai voidaan... Joku voi keskittyä vääriin asioihin. Joku siunaus, joku kiva ihana asia on tuloillaan. Tai sitten saattaa olla jo sun huudeilla. Mutta joku tai jokin yrittää tai uhkaa viedä sun huomion pois siitä. Sauvojen kakkonen. Täällä on valinnan paikka. Hallitsija. Kippas kappas. Hallitsija on näkynyt ihan hirveästi viime aikoina tulkinnoissa. Käänteinen maljojen kutonen. Ja voima siellä. Se leijona. Leijonaportin energia on. Ja tosiaan hyvin tämmöistä tulista, maskuliinista energiaa. Se on näkynyt näissä mun tulkinnoissa nyt jo jonkun aikaa. Mutta tosiaan jonkinlaisen valinnan äärellä päätös, miten sä toimit, minne sä suuntaat, mihin sä suuntaat sun toiminnan. Kyse on sauvojen kakkosesta ja sauvat edustaa tulta, eli toimintaa, tekoja, inspiroitunutta, actionia. Mihin sä suuntaat sun intohimon, mihin sä suuntaat sun energian vaivannään, minkä varaan sä haluat lähteä rakentaa tai mitä sä haluat lähteä tekemään. Ota tämä, miten tämä sulle resonoi. Tämä voi olla esimerkiksi valinta kahden työpaikan välillä. Onko tämä joku muuttohomma, ihmissuhdejuttu tai ihan vaan sun ikiomalla polulla, missä sä tiedostat. Mä näen, että tämä on... Tämä ei ole piilossa. Ketkä resonoi, ketkä olette valinnan äärellä, niin te tiedostatte olevanne siinä valinnan äärellä. Ja tämä vaatii nyt niin kuin päättäväistä, selkeää päätöstä, ratkaisua tähän sun valintaan, mikä se on. Hallitsija toimii päättäväisesti, rohkeasti, rakentavasti. Sehän toimittaa ja suorittaa niin kuin ulospäin, eli tämmöistä young-energiaa. Tämä voi edustaa myös sun elämässä hässivää ihmistä. Voi olla the maskuliini sun elämässä. Joo, toki se voi edustaa myös jossain tapauksessa esimerkiksi vaikka isää tai jotain työnantajaa tai pomoa, jotain muuta tämmöistä maskuliinista auktoriteettia, jonka ei ole pakko olla sukupuoleltaan niin kuin mies. Mutta se on se maskuliini energia. Mutta mikä tulkinta se oli? Oliko se heinäkuun lopun tulkinta noissa kuukausitulkinnoissa? Mä paljon huutelin teille, että käykää katsoa, koska jokainen elementtitulkinta, jos et ole kattonut, niin elementtitulkinnat on elokuulle olemassa. Ja sitten se heinäkuun tulkinta, kaikissa niissä oli hirveän paljon tätä samaa, tätä tämmöistä tulista energiaa, koska leijonaportti, se nyt on täällä näkymässä edelleenkin tosi vahvasti. Tulista ja tämmöistä ulospäin suuntautuvaa toimeliasta. Uusi kuu jousimiehessä puhuu myös uudesta. Uudet kuut on aina uusia alkuja. Jotain aloitetaan, pistetään niin kuin liikkeelle. Täällä puhutaan hyvästä onnesta. Tie on selvä. Nyt sun täytyy vaan pitää huolta siitä, että sä nautit kyydistä. Tää valinta tai ratkaisu täällä. Mä luulen, että se on jo aika selkeä homma. Mutta mikä siellä nyt saattaa junnata? On tämä keskellä oleva käänteinen maljojen kutonen. Maljojen kutonen saattaa puhua jostain ihmisestä tai asiasta tai ehkä muistosta tai vaikka paikasta menneisyydessä. Mutta käänteisenä se toimii ankkurina. Silloin joku tai jokin meitä estää liikkumasta eteenpäin. Onko se sulla joku paikka? Mä näen, että tämä on jollekin joku paikka. Tämä voi olla esimerkiksi joku koti. Pitkäaikainen koti, missä sä oot ollut, tai voi olla jollekin vaikka joku tämmöinen perheessä suvun koti tai tila tai joku tällainen paikka.
Tai sitten se on kaupunki, missä olet tyyliin asunut aina ja sä tiedät tai tiedostat, ja että sun pitäisi niinku liikkua sieltä. Sun sydän kuttuu sua nyt jonnekin toisaalle, mutta jokin ankkuroi sua sinne, missä sä nyt tällä hetkellä oot. Se voi olla myös ihminen, joku, joka estää sua liikkumasta. Joillekin se on tämä maskuliini, joka estää liikkumasta. Joillekin taas tämä maskuliini pölähtää sun elämään menneisyydestä. Se on maljojen kutonen täällä, joo, kaikkien miltä me nähtäis se oikeinpäin. Lempeätä, kaunista energiaa. Tämä ihminen, jos tämä kolisee sulle nyt näin, ota se silloin itsellesi. Mutta te olette elänyt aikaisempiakin elämiä yhdessä. Mutta joillekuille tämä ihminen pölähtää menneisyydestä ja niin toivottua, kun se joissain tapauksissa joillekin saattaa olla. Joku on ehkä toivonut tai rukoillutkin tämän ihmisen paluuta, mutta se jumittaa sua jollain tavalla. Se hidastaa, se pitää sua paikallaan jotenkin, estää sua tekemästä jotain liikettä, mitä sun kuuluisi tehdä. Mutta onneksi meillä on täällä seurana sitten tämä voima, päättäväisyyttä, rohkeutta, leijonaportin energiaa. Eli vaikka siellä yrittäisi olla jotain muistoja, asioita, paikkoja, jotain tämmöisiä siteitä, mitkä yrittää pitää sua paikallaan tai on sulla painolastina esimerkiksi. Mä en nyt tarkoita sitä, että muistot olisi huonosta, ei tosiaankaan, mutta no, se tulee painolasti silloin, kun ne estää meitä elämässä tässä nyt hetkessä tai laajentamasta meidän oma itteemme tai meidän omaa elämää eteenpäin. Ja sen takia täällä on tämä voima, eli tiedetään se, että me ollaan tehty tähän asiaan, tähän tilanteeseen kaikki, mitä me voidaan tehdä, ja lopulta me antaudutaan universumille ja nautitaan kyydistä. Kun kerta ollaan jo oikealla raiteella. Hallitsija, miksi olet täällä? Täällä voi olla myös joku tilanne, missä joku muistaa asiat eri tavalla. Joku yhteinen muisto jonkun kanssa. Tämä nyt ehkä resonoi ihan vain joillekin, mutta tämä on joku tämmöinen vanha asia tai vanha kiista, missä on kaksi vilpitöntä, mutta erilaista näkökulmaa. Erilaiset muistot. Kaksi ihmistä tai useampi ihminen, jotka muistaa asiat eri tavoin. Ota tämä, jos tämä sulle resonoi. Hallitsijan tarkentaa käänteinen maljojen, miekkojen kymppi. Eli joku vaihe, pimeä vaihe, vittumainen vaihe, on nyt taputeltu, se on takana ja uusi aamu on alkamassa. Ja sä tiedät sen kanssa. Jos just nyt tällä hetkellä ei vielä tuntuskaan siltä, niin voit luottaa, että se on ihan oikeasti tässä. Mä näen, että tämä leijonaportti, mikä tämä on, niin tämä tulee olemaan isona katalyyttinä sille, että asiat oikeasti pääsee liikkeelle, pääsee eteenpäin. Tämä miekkojen kympin energia, sä oot tehnyt itse tällä jo jotain hirveästi, sä oot hoitanut, parantunut, jättänyt asioita taakse ja se alkaa nyt näkymään. Mutta sitä vaaditaan nyt tätä hallitsijamaista asennetta tähän vielä vähän. Että kaikki se, mitä mä oon nyt tehnyt, kaikki mitä mä oon rakentanut, mun manifestoinnit ja suunnitelmat on niin on point. Niin nyt mä sallin, mä päätän, mä valitsen, että mä nyt vaan nautin tästä kyydistä ja jätän kaiken paskaan sinne, minne nyt kuuluu jäädä, eli menneeseen, eli eiliseen. Käänteisen maljojen kutosen tarkentaa käänteinen sauvojen vitonen. Oikeinpäin se puhuu ehkä konfliktia tai riitaa, tukossa olevaa energiaa, koska intentiot ehkä toisen ihmisen tai toisten ihmisten tavoitteiden tai taktiikoiden tai päämäärien kanssa ei ole pelittänyt yhteen. Mutta käänteisenä sauvoivitoinen se puhuu sen vapautumisesta, eli tämä voi mennä sovintoon,
sovittelua tai jotain, minkä täällä saattaa joku, kuka täällä nyt pölähteleekin, kenen elämässä se toimii tai tapahtuu, niin täällä voi olla tämmöinen joku sopu, mutta tämä käänteinen maljojen kutonen käänteisen sauvojen vitosen kanssa joku muistaa jotain eri tavalla, tai sitten tämä on jotain, joku muisto tai joku tunne, mikä on tosi ristiriitainen, koska tässä on tätä helpotusta. Täällä voi olla anteeksi, antaa tämmöinen irtipäästö, se, että se energia avautuu ja pääsee virtaamaan, intentiot ja toiminta niin kuin osuu taas tälleen yksin, joko sun omassa itsessäsi tai jonkun kanssa tai joidenkin kanssa, että se ei enää tälleen vastakkain ja solmussa, vaan se pääsee etenemään, kun sitä puhuu käänteisenä sauvojen viton, eli se energia pääsee taas virtaamaan ja liikkumaan haluttuun suuntaan. Mutta käänteisen maljojen kutosen kanssa, niin täällä on silti jotain, mikä laahaa, jotain, mikä painaa. Ja jos tämä minusta tuntuukin nyt hämmentävältä välittää teille tätä viestiä, niin jos tämä nyt kolisee sulle, niin mä luulen, että sä ymmärrät, mikä tämä homma on. Joku, mikä herättää tosi ristiriitaisia tunteita. Täällä on niin kuin helpotuksen fiilistä toisaalta, mutta toisaalta jotain, mikä painaa. Jotain, mitä olet ehkä kantanut. Tai joku on kantanut pitkään mukana. Ja se uhkaa roikkua sillä vieläkin. Voiman tarkentaa mielenkiintoinen korttipari. Täällä on maajojen lähetti ja ylipappi. Mä mainitsinkin se ylipapin sieltä, mutta tuli molemmat käänteisenä. Marjojen lähetti puhui tunteista, uudistuneista tunteista tai uusista tunteista, rakkautta, intuitioa, uusia ihmisiä, ketä sinne on tulossa. Ylipappi, mä en saa puhua tänään. Ylipappi voisi puhua sitoutumisesta, filosofisista pohdinnoista, joo, siunauksista, siunatusta polusta, mutta ne ilmaantuu tänne käänteisenä. Jollakulla saattaa olla vaikeuksia sitoutua, jollakulla saattaa olla vaikeuksia tunnistaa tai tunnistaa ja ilmaista omia tunteita. Jollakulla saattaa olla vaikeuksia sitoutua niihin tunteisiin. Täällä on tätä ristiriitaista elementtiä olemassa. Edelleen en yhtään ihmettele, että tämä leijonaportti tai 88 energia, se voi todellakin vaikuttaa muun muassa tolleen. Cosmic quest to understand life. Kosminen tehtävä elämän ymmärtämiseen. Täällä on jotain, mikä liittyy myös. Täällä on jotain kaunaa tai jotain fly down. Täällä on myös joku aavistus jostain sovusta tai rauhasta. Mutta täällä on silti kaunaa edelleenkin. Ja sitten täällä on vaikeuksia. Täällä on hirveän ristiriitaista tunnetta. Täällä on vaikeuksia hyväksyä jonkun tunteita. Täällä on vaikeuksia sitoutua johonkin tunteeseen. Tai mutta joku treenaa tätä. Juttu on siinä, että joku on treenaa tätä kuitenkin koko ajan voiman kanssa. Joku yrittää kerätä voimaa, rohkeutta. Joku treenaa itsekseen tätä tai jonkun kanssa. Mutta nämä on silti täällä käänteisenä. Käänteisenä ylipappi voi meinata haluttomuutta tai kykenemättömyyttä sitoutumiseen. Tai että ei pysty kuuntelemaan tai seuraamaan johdatusta oman sydämen tai sielun. Ja maljojen lähetti puhuu just intuitiosta, sydämen kuiskauksien kuulemisesta ja niille sille sydämen tasolle niin kuin virittäytymisestä. Mutta kun se on käänteisen, niin se voisi meitä blokkia tässä tai vaikeutta. Täällä on myös joku, joka ei halua tuntee niitä tunteita. Ja nimenomaan semmoisia lempeämpiä, lämpimämpiä tunteita. Täällä on iso tahto mennä eteenpäin. Ja siksi tämä sauvojen kakkonen täällä pakan pohjalla on. Täällä on iso tahto ja halu mennä eteenpäin, seurata omaa sydäntä, seurata omaa sielunpolkua, dharmaa. Mutta täällä on tällaista sulosta sekavaa kaaosta.
mihin liittyy tunteet ja rakkaus, mutta oli se sitten vaikka paikkaa tai ihmistä kohtaan tai mitä tahansa, niin ne tuo semmoisen sekavan maustensa tähän soppaan. Ja sen takia täällä on tämä sauvojen kakkonen tosiaan, että niin kun valita edetä päättäväisesti silti, vaikka siellä on hämmennystä, vaikka siellä on epäselvyyttä tai ristiriitoja. Jotain täällä on helpottamassa. Pahin on takana. Asiat on ihan oikeasti helpottamassa nyt. Jos ollaan menty pitkään sille niin kuin ylämäkeen, niin nyt me ollaan täällä niin kuin huipulla ja niin kuin se liikkuminen helpottaa. Ei tarvitse tapella enää. Ja semmoinen hyvän onnen sykli on nyt ihan varmasti alkamassa kohti uutta, kohti parempaa. Mä näen jollekin tähän ihmissuhteen tosi vahvasti. Otan Keiju tarotista, silleen orakkelipakkamaisesti. Ihmissuhteet, joo, se voi olla myös joku paikka tai vaikka joku duuni tai joku muu sussa ristiriitaisia tunteita herättävä asia, mikä on sun käänteinen maljojen kutonen, mutta mä näen täällä on todennäköisesti ihmistäkin. Elokuun alku. Mitä viestejä örvelöille? Fall of Winter, eli miekkojen nelonen. Siirrä syrjään sun murheesi nyt. Sä voit tehdä päätöksen myöhemmin. Ratkaisut tulee meditaatiosta. Tarve enemmälle unelle tai lomalle. Eli tää ei ole nyt tämän päivän homma, älä huoli. Missä tulkinnassa mä kanssa huutelin teille, pitäkää huoli itsestänne, levätkää, nukkukaa enemmän ja meditoikaa. Täällä on tää sauvojen kakkonen edelleenkin pakan pohjalla. Ja jos tää on jotain stressaavaa, jos tää on jotain ahdistavaa, niin meditoiminen on nyt hirveän tärkeää. Täällä on myös jotain, mitä pitää itsessä edelleenkin hoitaa ja parannella. Miekkojen kymppi ei ole koskaan helppo kortti. Totta kai se on meillä nyt käänteisenä, mutta tuli se sitten oikeinpäin tai käänteisenä, niin miekkojen kymppi jättää aina jäljet. Se on aina jotain damagea, mikä on satuttanut isosti emotionaalisesti tai henkisesti, joskus jopa fyysisesti. Mutta se on jotain, mitä pitää parannella. Ja sun ei todellakaan kuulu vaan rynnätä eteenpäin, vaan ihan nyt pelkän liikkeen takia. Eli pidä huolta itsestäs. Anna tälle hässäkälle aikaa. Täällä on jotain tosi hienosti mahdollista hoitaa ja korjata. Nyt kuulolla. Arvonta. Mä tiedän, että nyt ei ole tonnit täynnä, mutta kun mulla oli tuolla Instagramissakin arvonta jokuisia viikkoja sitten, niin mä nyt ajattelin ihan tämmöisen random arvonnan tänne. Eli heitä tämän videon kommenttikenttään kommentti, mitä tahansa, vaikka sitten sun suosikki emoji, tilaa kanava. Heitä peukku tälle videolle ja oot mukana arvonnassa, eli ilmainen tarot-tulkinta multa sun haluamaan aiheeseen 15 minuutin mittainen kestoltaan. Ja mikäköhän se olisi se arvonta-aika sitten, olisikohan se vaikka viikon tai ensi viikon viikonloppuun. No kattokaa, mä laitan niitä tietoja paremmin tohon infoboksiin, painista plus muuta, niin siellä on paljon hässäkkää liittyen arvontaan ja sitten myös yksityisen talon tarot-tulkinnan tilaukseen, jossa haluat, sillä on kaikki ohjeet olemassa. Mutta tosiaan ilmainen 15 minuutin tarot-tulkinta multa, sulle, jollekulle, yhdelle. Ja arvontaan osallistut tilaamalla kanavan, tykkäämällä tästä videosta ja kommentoimalla ihan mitä tahansa.
Ja sitten me arvotaan arvontakoneen kerran voittaja sitten tulevissa videoissa. Mutta siitä saitte. Seuraalkaa mua sosiaalisessa mediassa, TikTok, Instagram ja Facebook, Indigo Ilves Tarot. Sillä tulee paljon juttuja, mitä täällä YouTubessa ei ole. Jos mulla oli jotain muuta sanottavaa, niin mä en muista, mutta ottakaa rakkaita ja pitäkää huolta ja me nähdään taas. Moikka!